Pyhä Mooses etiopialaisen tarina lyhyesti. Mooses oli etiopialainen, kuka eli noin 3. vuosisadalla. Hän oli ollut nuorena orja Egyptissä, mutta hänestä sanottiin, että hän paljon varasteli ja tuotti ongelmia, joten hänen isäntänsä karkoitti hänet. Koska hänellä oli vähän vaihtoehtoja, hän ryhtyi rikolliseksi ja johti rikollisjengiä. Häntä jopa syytettiin erään miehen murhasta. Hän eli elämää synnissä, kunnes hän meni aavikkoluostariin, jossa hän sai nähdä luostarielämän ja kuulla kutsun katumukseen. Hän huomasi omat syntinsä ja pyysi munkelta lupaa jäädä, ja ajan myötä veljet hyväksyivät hänet. Abba Makarios näki hänen tunnustuksensa ja kastoi hänet kirkkoon, ja hänestä tuli munkki. Luostarielämä ei kuitenkaan ollut Moosekselle helppoa, ja hän koki houkutuksia jättää luostarielämän. Kunnes Abba Isidora vei hänet katolle katsomaan auringon nousua, ja hän puhui hänelle siitä, kuinka valo ajaa pimeyden pois, ja sama pätee hengellisessä elämässä. Kerran Mooseksen erakkolaan tuli 4 ryöväriä, ja koska Mooses oli voimakas, hän sitoi heidät kaikki ja vei heidät muiden munkkien eteen. Ryövärit katuivat tekojansa ja ryhtyivät myös munkeiksi. Mooses koki marttyyrikuoleman 7 muun munkin kanssa. Hänen ruumiinsa on El-Baramous-luostarissa Egyptissä. Mooses etiopialaista muistetaan monessa eri kirkossa. Rukoilkoon hän meidän puolestamme. Aamen ja Jumalan siunausta.